Ilves-legendan Raimo Helmisen peli numero 41 nostettiin Tampereen Hakametsän jäähallin kattoon ennen Ilveksen ja Lahden Pelikanssin liigaottelua. Helminen pelasi Ilveksen riveissä yli 700 liigaottelua 3 eri vuosikymmenellä. Yle Urheilu seurasi Helmisen juhlapäivää aamusta iltaan. Juhlakalun päivä käynnistyi jo aamupäivällä Ylen Tampereen studiolla, jossa Helminen oli vieraana Peliuutiset-ohjelmassa. 3 eri vuosikymmenellä huipputasolla pelanneen Helmisen mukaan suomalaisessa jääkiekossa on tullut korkea aika keskustella, mihin suuntaan Suomi-kiekkoa on vietävä junioritasolta lähtien. Kyllä on ehkä pieni joku identiteettikriisi meillä ehkä on Suomessa nyt. Oikein tiedetä ihan tarkkaan, että miten meidän pitäisi pelata ja mikä olisi meidän jääkiekko. Että pientä semmoista hakemista ehkä voisi olla olemassa. Iltapäivällä Helminen perheinen saapui tuttuakin tutumpaan paikkaan, Hakametsän jäähalliin. No kyllä, tämä on aika mahtava ja liikuttava miten vaan, ettei tässä vähän jännittää nyt, ettei tiedä oikein miten päin olisi. Jännittää ainakin, se on varma asia. Harvoin peleissä näin paljon jännittää. Ennen juhlallisuuksia oli vielä hyvää aikaa tavata tuttuja sekä muita Ilves-legendoja vuosikymmenten varrelta. Ja totta kai Helminen otettiin vastaan myös Ilveksen pukukopissa. Raipe tuli käymään sanomassa muutakin, että tämä sama paska ei voi jatkua ja moikkaamaan kaikki. Hyvä Raipe. Annetaan vähän. Ei muuta kuin tsemppiä illalle ja jos me puolekin jännitätte sen verran kuin minäkin, niin hyvä tulee. Silloin on vauhtia. Ei muuta kuin tsemppiä. No niin. Raimo Helminen! Puolelle lastelee Raimo Leena, lapset Anssi ja Nelli Helminen sekä äiti. Kello 15 Helmisen käyttämä kuuluisa peli numero 41 hinattiin Hakametsän hallin kattoon, samaan riviin muiden Ilves-legendojen kuten Aarne Honkavaaran, Lasse Oksasen, Jorma Peltosen ja Risto Jalonpaitojen rinnalle. Raimo Helminen on juhlapäivänsä totisesti ansainnut. 751 SM-liigaottelua, 581 SM-liigan tehopistettä 3 eri vuosikymmenellä. Ja kaikki Ilveksen paidassa. Se on alkanut ensinnäkin siitä, että hän on jo nuorena poikana käyttänyt mahdottomasti aikaa siis tähän. Ja siinä on ollut ajatukset mukana, hän on harjoitellut sen, miksi hän jotain asiaa tekee, harjoitellut niitä yksikseen ja tuonut sitten tänne kentällä muiden nähtäväksi ja edelleen pystynyt niin kuin seuraan aikaansa ja kehittämään itseensä ihan vuosikymmenien. Illan SM-liigaottelua Ilves-legenda seurasi VIP-tiloissa. Mitähän Raipela pyöri ottelun aikana päässä, kun Ilves surffaili jäällä varsin hengettömänä. Kun Jan Latvala latoo Pelikanssin 2-0 johtomaalin toisessa erässä, alkaa Ilveksen selkäranka taittua. Kun Lauri Tukonen sählää päätöserässä Ilveksen rangaistuslaukauksen, on ilta Hakametsässä jo paketoitu. Pelikans voittaa hengettömän Ilveksen selvästi 3-0. Ihan huono esitys ollut, mutta Pelikans oli hyvä, ne puolusti jämptisti ja tietenkin olisi toivonut voittoa, mutta nyt kävi tällä. Eikä Raimo Helmisen juhlailta vielä peliin loppunut, vaan miehen kunniaksi järjestettiin illalla gaalailta. Raimo Helminen, suomalaisen jääkiekon legenda, oli juhlansa ansainnut. Monien mielestä Helmisen kaltaista kiekollista taitopelaajaa ei suomalaiskaukaloihin enää tule. Ei ainakaan vähän aikaan. Raimo Helmisen hienoa uraa muistellaan tarkemmin huomenna, kun TV2 esitetään dokumentti Helmisen urasta kello 14.45. Illan liigakierroksella Hämeenlinnan Pallokerho voitti